Joo. Päivitystä. Täällä on kaiuttimet. Ja täällä on tämmönen Onkoion halppisvahvari, missä nyt ei mitään muuta sääntöjä kuin tämmöiset. Tosi perus japsivahvari. Toki nää on nyt niin paska kaiuttimet, että näissä nyt ei mitään. Näissä ei niinku basso, siis niinku ei ollenkaan. Tää on niinku joku Nokian puhelin, mutta niinku isommalla volyymilla. Tämä eikä tämä tee yhtään mitään. Tää nyt tekee jotakin. Se balanssi, onko se tuo vai tuo. Ja kumminkin työkalusina on siinä. Räkläkätsumut on tuolla. Sähköonnet on tuolla. Just tultiin baarista. Siellä ei kauhean kauan oltu, kello on ton verta. 2.3 itse asiassa. Ja. Hyi, pahaa. On niin kuin aidosti. Sanotaan YouTubeen tuo Rabanttia, Saabia. Tuolla on toinen Saabin tommonen Kiinan lippu ja sen tuo on tommonen uusi 9 Femma. Elikkä sehän viimeisin Saabi mikä tuli. Tuossa on ilman putsari. Ja kaikkea muuta paskaa. Se on ruohonleikkuria. Täällä nyt ei oikein mittu. Täällä on nahkapenkit. Tässä tuli tämmönen nahkarattikin. Mä en tiedä, onko tää pätkästä vai 960 vai... Mä en tiedä, onko 40 saa tommosta. Sitten ostin kaverilta tommotteet. No pitäis tonne yssiin lyödä jossain kohtaa, mutta siellä on mankaanpihot sen verran sekaisin, että uusi vahvari ja uudet pihot vaan suoraan. Mä jaksan orkiksia seuloa. Että joo, mutta siis työkaluseinä on tällä mallilla. Tänne nyt ei ainakaan lisää tätä seinää tuu. Tuolla on jotakin ja tuonne tulee varmaan toinen. Yksi pelti on varmaan jossakin. Tuolla. Ton savususpömpelin vieressä. Ja sen tilalle Kiinassa tämmösiä tarroja. Tai tarrotaan tämmöstä Kiinan mitä liian kangasta. Tää on hieman venynyt, mutta ei sitä oikeesti huomaa. Sitten Saab. Koska taloudessa on enää yksi Saab. On ollut tyylin 4. Sitten täällä on tämmönen juliste ja Ozzy Osbournea ja tilasin ton Ossin tää levy justiinsa Hauku kuulle. Niin sit se oli joku semmonen juhlapainos. Tuli sininen. Joo. Se ei ollut punainen, niin tuli sininen LP. Niin. Semmoseen tilasia tuli Poussissa ja tuli julisten mukana, mutta mä en sitä vittiin liimata mihinkään tänne näin, koska tässä laminoidaan ensin ja niin iso laminointikonetta ei oo. Ei muuten laminointikonettakaan enää. Tossa oli joskus, mutta se on näköjään kaatopaikalla. Että joo. Ehkä se on 40 vuoden sisään seinänsä ehkä. Toki se on uusinta painos. Uusinta levystä. Tai se uusinta levy on. Mitä vittua. Uusinta levy pelkästään, niin siinä ei mitään tommosia, mitäs tuolla muuten volyymi. Tuo ei itse näe. Jotakin 2 ehkä. Se on muuten täällä näin. Tämmönen monttupuhelin. Taikka ei se on monttu, se on vaan Annasa-puhelin. Vaikka ei täällä nyt mitään muuta soiteta kuin Randellinin kakee. Mutta joo, matkan kaljanjuontia, niin
katsella.